Tosi kiva olla täällä ja täällä on sali täynnä ihmisiä ja tämä monitoimijainen arviointi tuntuu, että se kiinnostaa kyllä ihan valtakunnallisesti ja näyttää, että täällä Pirkanmaallakin on tähän paljon kiinnostusta. Ja kuten Seija sanoi, niin tänä aamuna kerrotaan siitä syksyn 2016 mallinnustyöpajaprosessissa syntyneistä näkemyksistä ja ajatuksista liittyen tähän monitoimijaisen arviointiin, mutta sitten lisäksi kerron vähän siitä, että miten tämä monitoimijaisen arvioinnin kehittäminen tuolla kansallisella tasolla on edennyt. Ja sitten tosiaan, koska tämä lainsäädäntö tietenkin myös kiinnostaa, niin onneksi sain Jaanan mukaan tänne. Haluatko Jaana vielä esittäytyä? Jaha, mitäs mä sanoisin? Joo, tosiaan niin erityisasiantuntija on ja nykyisin enempi tätä juridiikkaa, niin kuin lastensuojeluun ja lasten ja perheiden palveluihin liittyvää juridiikkaa yritän sillä tavalla suomentaa ja saada ihmisten käyttöön. Et pääasiallisesti mun tehtävä on lastensuojelun käsikirjan toimittaminen, mutta haluan sanoa sen, että minulla on kuitenkin pisin työkokemus ihan lastensuojelun sosiaalityöstä, että ihan sieltä raskaimmasta päästä, että on toki muissakin lasten ja perheiden palveluissa toiminut sosiaalityössä, mutta että yritän niin kuin sillä tavalla löytää aina semmoisia käytännönläheisiä vastauksia erilaisiin juridisiin ongelmiin, joita näihin asioihin liittyy. Hyvä. Ja meidän esityksen rakenne on sellainen, että tosiaan ensin käydään läpi tätä mallinnusta ja tosiaan sitä, että miten tämä monitoimijaisen arvioinnin kehittäminen tässä etenee. Ja sitten esityksen loppupuoli on varattu Jaanalle ja hän sitten avaa näitä lainsäädännön näkökulmia. Mutta minun tekisi mieli ensiksi vähän nostattaa käsiä ylös. Eli ensinnäkin kysyä, että ketkä täällä kokee edustavansa perustason palveluita? Tosi paljon on, melkein voisi sanoa, että puolet näin silmämääräisesti. Ja pitääkö sitten päätellä, että toinen puoli edustaa erityistason palveluita? Haluatteko nostaa kädet ylös, jotka kokee sitä puolta edustavansa? Joo, vähän vähemmän, mutta heitäkin. No sitten kysyisin, että onko täällä neuvola-ihmisiä? On. Onko täällä kouluterveydenhuollon ihmisiä? On. Entäs varhaiskasvatuksen? On. Hienoa. Perusopetuksesta löytyy. Joo. Ja sitten entäs perhe- ja sosiaalipalveluista löytyykö ihmisiä? Ja entäs lastensuojelusta? Joo. Entäs sitten erikoissairaanhoidosta? Kaikista. Monista ryhmistä löytyy. Mä en nyt ihan kaikkia käy läpi. Tämä varmasti voi olla vielä aikuispalveluista ja vammaispalveluista ja eri suunnilta, mutta tosi kiva monipuolinen osallistujajoukko on täällä paikalla. Tosiaan olette ehkä tutustuneet tähän monitoimijaisen arvioinnin mallinnusraporttiin. Se löytyy tuolta Julkari-julkaisupalvelusta ihan ilmaiseksi sieltä. On ladattavissa. Se on pikkusen piilossa tällaisessa raportissa kuin erityis- ja vaativan tason palvelujen työpajaprosessin raportit. Ja se löytyy sieltä monisatasivuisesta nettijulkaisuista noilta sivuilta 12-35. Eli jos haluatte vielä ihan paneutua siihen, että mitä se mallinnustyöryhmä aikanaan ajattelee periaatteesta ja haluatte lukea tarkemmin sen raportin, niin se löytyy tuolta. Se on pikkusen piilossa, mutta siellä se kuitenkin on. Ja se mallinnustyöryhmä oli sellainen monitoimijainen, siinä oli perus- ja erityistason palveluista ja monelta suunnalta eri palvelukonteksteista väkeä ja siellä oli myös kokemusasiantuntijoita ihan hyvä edustus mukana siellä ryhmässä. Eli se todella tuotettiin niin kuin hyvin monitoimijaisesti. No, nämä on varmaan tämmöisiä tuttuja tausta-asioita teille kaikille, jotka olette asiakastyötä tehneet, eli tavallaan tämän arvioinnin kehittämisen tarpeet liittyy ihan tähän palvelujärjestelmän semmoisiin toiminnan ongelmiin ja ajatuksena on ollut, että tällainen yhteinen eri ammattilaisten yhteiseksi työvälineeksi niin kuin rakennettava viitekehys tähän arviointiin voisi ratkaista ainakin jollain tasolla monia niistä ongelmista. Eli tosiaan tämä varhainen tuen tarpeiden tunnistaminen ja oikein ajoitettu ja mitoitettu tuki, osallisuus. Yhteistyö, työ ja vastuunjako. Ja sitten tietysti tavallaan se, että jos meillä on tulevaisuudessa tavoitteena yksi yhtenäinen palvelusuunnitelma, joka tehtäisiin monitoimijaisesti lapsen, niin tietysti se arvioinninkin täytyy olla silloin monitoimijaista. Kokonaisvaltaisen tiedon rakentaminen. Meillä ainakin lastensuojelussa tunnistetaan sellaista, että
että kun lapset ja perheet tulee sinne kiireisiin toimistoihin asiakkaiksi, niin se tiedon kokonaisvaltainen kartoittaminen on aika työlästä ja sinne voi jäädä aukkojakin. Ja sitten jos se tehdään yhdessä se arviointi niin, ja siihen rakentuu hyviä toimintatapoja, niin silloin niitä aukkoja ehkä vähemmän ja se käsitys siitä lapsen ja perheen tilanteesta rakentuu niin kuin ehyempänä. Yksi erittäin tärkeä semmoinen ratkaistava ongelma, jota tämä Malmius-työryhmä mietti, oli tämä arvioinnin jatkumollisuus. Eli nythän meillä tapahtuu sellaista, että jossain esimerkiksi kouluterveydenhuollossa tai oppilashuollossa jo rakentuu paljon tietoa lapsesta, ja sitten välttämättä se tieto, jota on siellä jo koottu, niin ei siirrykään sitten lapsen mukana, jos lapsi tarvitsee jotain muuta palvelua. Ja sitten voi olla, että se arviointi alkaa uudestaan ja vanhemmat ja lapset kertoo uudestaan omaa elämäntarinaansa. Ja tässä on nyt isona visiona sellainen, että me saataisiin sellaisia toimintatapoja rakentumaan, joiden avulla se tieto ikään kuin vaan laajenee ja syvenee kerros kerrokselta, että se ei ikään kuin ala sitten aina alusta. No sitten tässä mallinnustyöryhmässä käytetään käsitettä viitekehys. Ja viitekehys on tietysti vähän abstrakti ja hankala sana. Mutta tässä sillä viitataan niin kuin kahteen asiaan. Eli yhtäältä viitataan sellaisiin periaatteisiin, joiden tulisi ohjata sitä yhteistä arviointityöskentelyä tai mitä tahansa monitoimijasta työskentelyä, jotta asiakkaalle rakentuisi siitä ammattilaisten yhteisestä työstä hyvä palvelukokemus ja että se olisi sellaista koordinoitua, eheää ja vaikuttavaa se työskentely. Eli ne periaatteet on yksi osa viitekehystä. Mutta sitten toinen osa tätä viitekehystä on tietenkin myös se ikään kuin arviointikohteita jäsentävä kartta. Eli kun meillä tietysti eri ammattilaiset katsoo lapsen tilannetta aina siitä omasta ammattiryhmästään käsin ensisijaisesti, niin jotenkin ajatuksena on se, että voitaisiin rakentaa sellainen yhteinen kartta, jonne ikään kuin kaikki ne erityisalueet tai hyvinvoinnin osa-alueet mahtuu, mutta ne olisi kuitenkin samassa, että ei enää katsottaisi erikseen lapsen oppimisen asioita ja koulunkäyntikykyä tai lapsen terveyttä tai psyykkisiä vaikeuksia tai sitten erikseen perheen taloudellista tilannetta ja asumista, vaan että ne jotenkin katsottaisiin semmoisen myös yhtenäisen niin kuin arviointikohteita jäsentävän kartan avulla jotenkin kokonaisuutena. Ja tämmöinen viitekehys, joka siis määrittelisi eri ammattilaisille ja eri toimijoille yhteiset periaatteet, niin se tosiaan voisi tätä jatkumollisuutta vahvistaa. Ja se voisi toimia myös sellaisena eri ammattilaisten yhteistoimintaa koskevana sopimuksena siitä, että miten sitä yhteistyötä tehdään. Varmaan hirveän monenlaisia ja niin kuin eri tavoin onnistuneita yhteistyön tapoja on tällä hetkelläkin paljon käytännöissä. Joissakin se toimii ihan hienosti, mutta tietenkin on myös sellaista, että tullaan kiireisestä tilanteesta monitoimijaiseen tai moniammatilliseen verkostopalaveriin, eikä olla oikein ennätetty sopia, että mitä siellä käsitellään ja kuka on puheenjohtaja, mitä on hyvä ottaa puheeksi, onko lapsen ja perheen kanssa puhuttu niistä asioista ja niin edelleen. Ja sen takia tavallaan tarvitaan sellaisia ikään kuin tapoja sopia siitä, että kuinka näitä tilanteita ja niitä prosesseja viedään yhdessä sillä lailla, että se ei tunnu asiakkaan näkökulmasta hankalalta, yllättävältä, ennakoimattomalta, hajanaiselta tai muulta sellaiselta. Sitten tämmöinen viitekehys voi tosiaan auttaa eri toimijoita tunnistamaan sen oman roolinsa. Nythän jokainen varmaan sieltä omasta lainsäädännöstä, omasta perustehtävästä käsin ikään kuin ajattelee orientoituvansa siihen yhteiseen työhön tietyllä tavalla. Mutta se voi jäädä niin kuin sanottamatta se, että miten kukin sen roolinsa ajattelee siinä yhteistyössä, jolloin sinne voi jäädä sellaista hämmennystä, että onko tämä kohta tämän asiakkaan asiassa minun tehtävä vai kuuluisiko se sittenkin tolle ja kuka ottaa vastuun tästä ja kuka tosta. Ja tavallaan sellaisia selkiytyksiä tämmöinen viitekehys voisi tuoda. Sitten tämmöinen viitekehys voisi toimia liittymisen välineenä. Eli meillä ei varmaan tule tapahtumaan sellaista, että me voitaisiin luopua jo kehitetyistä erilaisista tavallaan eri tarkoituksiin rakennetuista arvioinnin välineistä. Me varmaan jatkossakin tarvitaan koulussa laaja terveystarkastus. Neuvolassa on edelleen tehtävä niitä asioita, joita neuvola tekee, kun se seuraa pienen lapsen kasvua ja kehitystä. Erikoissairaanhoidossa ei varmasti tule luopumaan erilaisista diagnostisista käytännöistä. Koulu joutuu jatkossakin katsomaan oppimisen asioita. Mutta tavallaan tällainen yhteinen viitekehys voisi ikään kuin toimia sellaisena alustana, johon nämä eri ammattilaiset voi ikään kuin koota sen
ikään kuin yhteisen tiedon. Eli sillä tavalla se ei tule korvaamaan välttämättä mitään olemassa olevia, vaan se ikään kuin tulee kokoamaan niitä asioita, mitä jo nytkin tehdään. Jos meillä olisi tällainen kansallisesti yhtenäinen määritelty periaatteisto ja viitekehys, niin sehän antaisi sitten kyllä hirveän paljon mahdollisuuksia myös sellaisen ikään kuin asiakasdemokratian vahvistamiseen tässä arvioinnissa. Eli nythän monilla lapsilla ja perheillä saattaa olla sellainen käsitys, tai siis sellainen ajatus, että he ei oikeastaan tiedä, mitä heiltä odotetaan ja mitä ne ammattilaiset oikein arvioi, mitä ne minun vanhemmuudelta odottaa ja niin edelleen. Ja jos meillä olisi tavallaan tällainen aukikirjoitettu periaatteisto ja jotenkin sellainen kartta, joka kuvaisi sitä, että mistä ne ammattilaiset nyt on kiinnostuneet ja minkä takia, niin silloin se antaisi tavallaan välineitä myös lapsille ja perheille ihan itse miettiä sitä omaa tilannetta ja se arviointi muuttuisi sillä tavalla niin kuin läpinäkyvämmäksi ja demokraattisemmaksi. Et siinä mielessä tässä ei olla rakentamassa pelkästään ammattilaisille mitään työvälinettä, vaan ihan ensisijasta on se, että tämä väline voisi olla sellainen, joka rakentaa toimijuutta sinne lapsille ja perheille, eli että heistä tulee sen oman elämäntilanteensa ja tuen tarpeidensa arvioinnin toimijoita tai subjekteja, ei kohteita. No sitten tämä mallinnustyöryhmä tosiaan näitä periaatteita jäsenteli näin, eli siellä on 5 tämmöistä isoa otsikkoa. Lapsen oikeudet, kokonaisvaltaisuus, lapsikeskeisyys ja perhelähtöisyys, suhdeperustaisuus ja dialogisuus ja sitten tämmöinen tuen ja palveluiden vaikutusten arviointi. Ja mä avaan lyhyesti näitä otsikoita vielä tässä. Nämä muutamat jotenkin jäsennykset lapsen oikeuksista niin on tuolta Suvi-Anne Hakalehdon esityksestä viime syksyn LAPE-päiviltä. Eli lapsen oikeudet sillä tavalla luo tietenkin eettisen perustan kaikille lasten ja perheiden parissa tehtävälle työlle, mutta myös tälle arvioinnille. Eli voidaan ajatella, että lapsella on tiettyjä oikeuksia, oikeus kasvuun, kehitykseen, turvallisuuteen, moniin asioihin, jotka siellä lapsen oikeuksien sopimuksessa on sanottu, ja arviointi on yksi väline siihen, että lapsen oikeudet voi toteutua. No, lapsi on lapsen oikeuksien sopimuksen mukaan myös niin kuin oikeutettu suojeluun, oikeus erityiseen suojeluun, ja tietenkin tämä arviointi, sen ihan keskeinen funktio on suojella lapsia kaikelta väkivallalta ja huonolta kohtelulta, riippumatta siitä, missä sitä arviointia tehdään. Se on jokaisen aikuisen velvollisuus kaikissa palveluissa. Lapsi aktiivisena osallistujana, eli tavallaan arvioinnista pitäisi rakentaa myös sellainen väline, jolla lapsi pääsee ilmaisemaan niitä itselleen tärkeitä asioita ja toiveita ja olemaan osallinen siihen oman tilanteensa miettimiseen. Toisaalta lapsella on myös oikeus olla osallistumatta, eli sellaisia käytäntöjä ei kannata rakentaa, jotka jotenkin mekaanisesti velvoittaa lapsia tai jotenkin vie lapsia sellaisiin tilanteihin, mitkä on heille hankalia. Saanko Päivi sanoa? Saat ilman muuta. Mä olin eilen pikkusen vastaavassa tilaisuudessa tuolla Rovaniemellä, jossa liittyy myös tähän LAPE-hankkeeseen, niin mä olin vähän hämmästynyt, koska tämä lapsi osallistujana, niin nähtiin siellä, siellä oli sellaisia osallistujia vielä aika paljonkin, jotka sanoivat, että eihän lapset voi päättää asioista. Et jotenkin aina on hyvä muistaa se, että se lapsen kuulluksi tuleminen ja kuuleminen on tosiaan ihan eri asia kuin se, että lapsi itse päättää asioista. Jotenkin tuntuu, että pitääkö tätä vielä sanoa, mutta ajattelin, että kuitenkin sanon. Hyvä. Ja Jaana, vielä sitten tuolla loppupuolella sä palaatkin näihin lapsen oikeuksiin vielä lyhyesti joo. Mutta tätä on niin kuin hyvä pitää esillä, ja kun me eletään tavallaan tässä professioiden mukaankin jakautuneessa maailmassa, niin lapsen oikeuksien sopimus on sillä tavalla tärkeä yhteinen eettinen peruste, että kannattaa pitää esillä näissä tilanteissa. No, tämä mallinnusryhmä tosiaan korosti hyvin paljon tätä arvioinnin kokonaisvaltaisuutta, ja siellä otetaan kantaa holistisen ihmisnäkemyksen ja tämmöisen systeemisen ajattelun puolesta, ja varmaan tämä systeemisyys tässä kohtaa viittaa siihen, että niitä tilanteita, onpa ne sitten vaikeita ongelmatilanteita tai minkälaisia tilanteita tahansa, niin pitää tarkastella monesta eri näkökulmasta, pitää kuulla lapsen näkemys ja tulkinta, vanhempien, läheisten
ja sitten tietysti sen joukon, jotka sitä lasta ja perhettä tuntee, eri ammattilaista ja niin edelleen. No yksi kokonaisvaltaisuuden osa-alue on, että hyvinvoinnista on tässä sellainen näkemys, että hyvinvointi on sellainen moniulotteinen kokonaisuus ja jotenkin se rakentuu niistä terveys, oppiminen, turvallisuus, tämän tapaisista asioista. Joo. Mä menen näitä nyt pikkusen hyppien. Meillä on ehkä pikkusen tässä aikataulu kanssa haasteita, niin nämä diat jää kuitenkin teille, niin voitte sitten katsoa tarkemmin. No, joka tapauksessa vielä tähän kokonaisvaltaiseen tietoon. Tämä on nyt ehkä vähän tämmöistä rautalankamallia, mutta on ihan nyt visualisoitukin tätä, että siellä arvioinnissa täytyy olla tavallaan nämä tiedolajit edustettuna. Vanhempien läheisten tieto, lapsen oma tieto ja ammattilaisten tieto. Ja kun puhutaan lapsikeskeisyydestä, niin joskus ajatellaan, että se riittää lapsikeskeisyydeksi, että me katsomme lasta ja puhumme hänestä ja teemme hänestä havaintoja, mutta myös se lapsen oma subjektiivinen kokemus ja toiveet ja tarpeet on tavallaan sitä lapsitietoa, joka vasta tekee sitten tästä arvioinnista riittävän lapsikeskeistä. Tässä oli vielä tuosta systeemisestä lähestymistavasta tämmöinen avaus, se liittyy tähän kokonaisvaltaisuuteen. Eli sen sijaan, että me katsottaisiin niin kuin lasta, joka oireilee yksilönä ja yritettäisiin jotenkin suoraan lapseen toimenpiteitä kohdistamalla ikään kuin korjata niitä asioita, niin jotenkin ajatellaan sillä tavalla, että lapsen ongelmat on jollain tavalla usein syntyneet siinä arkiympäristössä ja siinä ihmissuhteiden verkostossa, jossa lapsi elää. Onpa se verkosto sitten koulun verkostoa tai kodin verkostoa tai mitä tahansa verkostoa. Mutta ne myös silloin ratkeaa siinä ympäristössä. Tässä olikin jo, tulee vähän kertausta lasten, vanhempien ja muiden läheisten kokemukset ja myös se historiatieto. Perheille on tosi merkittävää se, mitä he on aikaisemmin kokeneet ja minkälaisia uskomuksia ja sääntöjä heille on sen perheen historian varrella rakentuneet. Ja sen takia semmoinen historiatieto on myös oleellista. Ja tämä on aika radikaali tämä keskeinen hypoteesi, että kun ihmissuhteet saadaan lasten tarpeita vastaaviksi ja toimiviksi, niin oireet ja ongelmallinen käytös saattavat käydä tarpeettomiksi. Ei tämä tietysti ihan kaikkiin ongelmiin päde, että jos on korva kipeä, niin se ei välttämättä tällä tavalla ratkea, mutta monet asiat ratkeaa. Ja hyvin keskeistä on tämä dialoginen asenne, se, että tullaan pois sieltä ammattilaisen paremmin tietämisestä sellaiseen tasavertaiseen kohtaamiseen ja uteliaisuuteen. No tästä puhuttiin tuossa jo aikaisemmin, eli tämä lapsikeskeisyys on todella tärkeä periaate ollut siellä mallinnustyöryhmässä. Lapsi aktiivisena toimijana ja tiedon tuottajana. Ja mä näytän tuosta tämän kuvan. Siellä mallinnustyöryhmässä otettiin pohjaksi tällaisen lapsitutkijajoukon tekemä jäsennys siitä. Tämä perustuu sellaiseen, että on haastateltu isoa joukkoa lapsia siitä, miten he jäsentää hyvinvointia, sen heille tärkeitä ulottuvuuksia. Tämän tutkimuksen mukaan lapsille hyvinvoinnissa on ensisijaista se tunnetason hyvinvointi ja hyvin toimivat ihmissuhteet. Ja tavallaan sitten tämän kokonaisuuden sisällä lapsille hyvin tärkeitä hyvinvoinnin kokemukseen vaikuttavia asioita on turvallisuus ja semmoinen kokemus, että he on toimijoita, jotka voi vaikuttaa asioihin, joiden mielipiteet otetaan huomioon. Ja sitten lapsille on tärkeää kokea, että he on hyviä tyyppejä, että he tekevät asioita, joista muut ilahtuu ja tämän tapaisia asioita. Sillä tavalla tämä lasten oma hyvinvoinnin jäsennys voisi pikkusen haastaa meidän tapoja jäsentää ja arvioida lasten hyvinvointia. Eli tavallaan, että otettaisiin aika vakavasti sellaiset ulottuvuudet, jotka on just lapsille tärkeitä. Mä en tiedä, paljon mulla on vielä aikaa. Vielä. Okei, mä jatkan vielä. 10 yli asti, joo. No, tämä kuva tässä niin liittyy vielä tähän lapsikeskeisyyteen ja tietysti ehkä erityisen paljon sinne niin kuin
lastensuojelun konteksti. Esimerkiksi varhaiskasvatuksessa varmaan on jotenkin, että sehän on juuri se lapsi, joka siinä aina on kohdattavana ja samoin koulussa. Ja silloin tavallaan se lapsikeskeisyys tulee siellä ehkä sitä kautta niin kuin eri kulmasta. Mutta lastensuojelussa on aika mutkikkaita, moniulotteisia perheiden ongelmatilanteita. Aikuisilla on tapana puhua lastenkin puolesta ja siellä se ei ole aina niin itsestään selvää, että se lapsi on jotenkin keskiössä. Ja nämä jäsennykset, mitä tässä on, niin oikeastaan on semmoisesta brittiläisestä Action on Neglect -tutkimus- ja kehittämishankkeesta. Ja siellä jotenkin yritettiin paikantaa sellaisia kysymyksiä, joita jokaisen ammattilaisen pitäisi kysyä itseltään, kun hän on lasten kanssa tekemisissä. Ehkä nämä pätee myös muualle kuin lastensuojeluun, mutta jotenkin just tämä, että ihan yrittää kysyä, että kuka ja millainen ihminen tämä lapsi on. Ei riitä, että me tiedetään, että se on 13-vuotias ja käy tuota koulua, vaan jotenkin, että kuka hän on, miten hän kokee elämänsä ja sitten just tämä, että millaisia kokemuksia hänellä on tärkeistä ihmissuhteista, arjesta ja turvallisuudesta. Ja tietysti suojelun näkökulmasta on tärkeää niin kuin miettiä myös sitä, joka oli täällä brittien hankkeessa keskeinen ajatus, että mitä mä voin tehdä auttaakseni lasta nopeasti. Ja mitkä taas on sellaisia asioita, joita pitää tehdä pitemmällä välillä ja aikavälillä sitkeästi sen lapsen lähiympäristö ja perheen kanssa. Eli tavallaan esimerkiksi tämä arviointi, niin se ei saa missään tapauksessa olla sellainen prosessi, joka siirtää sen lapsen niin kuin välittömiin tarpeisiin vastaamista. Et jos nähdään, että lapsi on avun tarpeessa, niin jotain täytyy tehdä nopeasti ja sitten on muita asioita, joita voi tehdä hitaammin. Mutta lapsikeskeisen työskentelyn lähtökohtana pitäisi olla se lapsen arjen päivittäisten toistuvien kokemusten ja ihmissuhteiden tunteminen. Se on se todellisuus, jossa se lapsi elää. Ja jotenkin fokusoida sitä katsetta aina vaan uudestaan sinne. No, tuon mä ehkä hypin yli. Voitte katsoa sitten tuolta materiaalista, mutta tässä on ikään kuin jäsennetty sitten sitä lapsikeskeisen työskentelyn eri ulottuvuuksia. Eli siellä on sitä lapsen kohtaamista, toki myös lasta koskevan tiedon kokoamista ja sitten tiedon reflektointia ja käsittelyä myös yhdessä lapsen kanssa ja myös niiden ratkaisuehdotusten hakemista lapsen kanssa. Eli tavallaan siellä on monta osaa, kun yritetään tehdä lapsikeskeisesti asioita. No, nämä ovat varmaan sellaisia asioita, että kaikille, jotka vuorovaikutusammattilaisia on, niin on sellaisia niin kuin ikään kuin jo aika hyväksyttyjäkin tavoitteita, mutta siitä huolimatta on ehkä tärkeää sanottaa sitä, että lähtökohtana ei pitäisi olla lapsen kanssa ensisijaisesti häiriöiden ja ongelmien löytäminen, vaan myönteinen tunnistaminen, sen näkeminen, että mitä lapsessa on vahvaa ja hyvää ja minkä varaa voi rakentaa ja mikä hänessä on ilahduttavaa ja kaikille aikuisille arvokasta. No, sitten ihan muutama sana vielä tästä monitoimijaisten tapaamisten vuorovaikutuksesta. Et meillähän semmoinen vakiintunut tapa toistaiseksi tehdä tätä monitoimijaista yhteistyötä on usein se, että kokoonnutaan isoihin palavereihin, missä on monta ammattilaista ja sitten on se perhe ja lapsi siinä. Ja siellä on tämmöinen ikään kuin roolien epäsuhta, että siellä on usein paljon ammattilaisia ja vain se yksi asiakas. Ja nämä tapaamiset voi olla aika hämmentäviäkin sitten perheille, jos niitä ei ole tosi hyvin etukäteen mietitty, että miten ne voisivat olla turvallisia ja hyviä, ennakoitavia. Ja semmoiset ruotsalaiset tutkijat on tehneet tutkimusta lasten mielenterveyspalvelujen kontekstista, ja he ovat siellä nostaneet esiin tällaisia asioita, tai tämmöisen teesin, että näiden monitoimijaisten tapaamisten vuorovaikutus on ihan suoraan yhteydessä niin kuin lasten ja perheiden kokemukseen avun saamista. Et jos ne tapaamiset epäonnistuu vuorovaikutuksen tasolla, niin sit se kokemus siitä autetuksi tulemista myös jää heikommaksi. Ja he ovat sitten kirjoittaneet tällaisia asioita, jotka vois ikään kuin lisätä niiden vuorovaikutustilanteiden sitä hyödyllisyyttä. Eli tämmöinen tapaamisten selkeä rakenne ja ennustettavuus, ja tietenkin, jotta näissä tapaamisissa voisi olla selkeä rakenne, niin niistä pitää etukäteen sopia. Ammattilaiset, jotka kokoontuu siihen tapaamiseen, täytyy etukäteen tietää, että mitä siellä tapahtuu, mistä siellä puhutaan, mitä on kerrottu asiakkaalle etukäteen, kuka toimii puheenjohtajana ja niin edelleen. Tavallaan se on tärkeää.
Ja sitten on hyvin tärkeää näissä tilanteissa se, että sillä asiakkaalla, joka istuu siellä sen ison ammattilaisporukan kanssa, on siellä paikalla ainakin joku luotettu työntekijä, semmoinen, jonka asiakas kokee olevan sitoutunut siihen hänen tilanteeseensa. Ja sitten siellä on näitä vuorovaikutuksen laatuasioita, ja nämä tutkijat sanoivat, että jos nämä tapaamiset menisivät tällä tavalla, että ne olisivat tosi laadukkaita tapaamisia, niin silloin näistä tapaamisista voisi rakentua lapselle ja perheelle sellainen kannatteleva ympäristö, joka oikeasti on yhteydessä siihen kokemukseen sit avun saamista. Eli tässä on vielä nyt jäsennetty tätä, että aina siellä monitoimijaisenkin onnistuneen yhteistyön ikään kuin ytimessä on se hyvä asiakassuhde yhden ammattilaisen ja asiakkaan välillä. Ja sitten sen varaan voi rakentaa tämän horisontaalisen tason, eli tämä yksi työntekijä voi miettiä yhdessä asiakkaan kanssa, että keitä tähän tarvitaan muita, miten heitä kutsutaan mukaan, mikä heidän roolinsa tässä yhteistyössä on. Ja sitten on monenlaisia tapoja tavallaan tehdä siitä työskentelystä monitoimijasta. Tämä oli hyvin tärkeä kohta sitten siellä mallinnusraportissa, erityisesti siellä mukana olleille kokemusasiantuntijoille. Eli tavallaan näiden arviointisuhteiden pitäisi olla niin kuin vastavuoroisia, että jos siellä arvioidaan paljon sitä ammattilaisia lapsen tilannetta niissä prosesseissa, niin sitten on myös hyvin tärkeää, että asiakkaat saa sen prosessin edetessä arvioida sitä, että no mitäs tästä kaikesta on ollut meille hyötyä ja apua. Eli että se kuuluisi myös aina siihen kokonaisuuteen. No sitten ihan lyhyesti vielä tästä arvioinnin sisällöllisestä kokonaisuudesta. Mä näytän nyt vaan nopeasti tämän tällaisen kartan, jonka se mallinnustyöryhmä rakensi. Ja tämä on tämmöinen monikerroksinen, eli tuolla keskellä nuo ympyrät viittaa niihin tiedon tuottajiin, eli lapset, vanhemmat ja aikuiset. Sitten tuo sisempi kolmio viittaa siihen, että mitä asioita erityisesti lapsen kanssa olisi tärkeää käsitellä. Eli juuri nämä turvallisuus- ja ihmissuhteet, minäkuva, arkitoimitus, toimintakyky. Ja sitten tämä iso uloinkolmio tavallaan on ehkä sitten niitä asioita, mitä sitten täytyy jotenkin sillä tavalla sen hyvinvoinnin kokonaisuuden sisällä eri ammattikuntien sen oman tietonsakin varassa sitten myös tarkastella, mutta tämä on tämmöinen jäsennys siitä, että mikä se voisi olla se yhteinen kokonaisuus. Ja tosiaan tätä lapsen kolmiota jäsentää se lapsen subjektiivisen hyvinvoinnin ympyrä, jonka mä näytin aikaisemmin, se turvallisuus, toimijuus, myönteinen minäkuva, että se on otettu sillä lailla teoriapohjaksi tänne. Mutta nyt sitten tämä LAPE on tämmöinen monivaiheinen prosessi, ja nyt sitten on vielä sitten mietinnässä sellainen, että onko tämä arvioinnin kartta nyt se hyvä. Ja tässä on lähdetty pikkusen vielä hakemaan sitten, niin kuin miettimään, että olisiko jotain muita jäsennyksiä sitten ihan tähän niin kuin arvioinnin sisällöllisten kohteiden miettimiseen. Ja esille on noussut sitten myös tämmöinen Australiasta peräisin oleva Common Assessment, yhteinen viitekehys. Ja tässä on paljon samoja sisältöjä. Ne on oikeastaan järjestetty tänne vähän eri tavalla. Tässä kartassa on niin kuin hyvä se, että tässä on tavallaan tämä tämmöinen tasot näkyy hyvin. Eli siellä on tuo lapsen taso, perheen taso ja myös tuo yhteisön taso. Että se ei ehkä näy tuossa edellisessä viitekehyksessä yhtä hyvin. Toisaalta tästä mallista sitten pikkusen ehkä puuttuu sellaisia asioita, jotka tuossa edellisessä mallissa oli jo tunnistettu lapselle tärkeiksi. Sieltä ei yhtä helposti löydy ne lapselle tärkeät hyvinvoinnin osa-alueet. Tässä on varmaan vähän tekemistä, kun haetaan sitä yhteistä viitekehystä. Mutta riippumatta siitä, että mikä tämä sisällöllinen kartta sitten lopulta on, niin sen tietysti täytyy olla sellainen, jonne kaikki asiat ikään kuin voi sisällyttää. Mutta ne periaatteet varmaan kuitenkin pätee riippumatta siitä, että mikä se sitten se sisällöllinen kartta loppujen lopuksi tulee olemaan. Ja tästä ja ylipäätään tästä monitoimijaisesta arvioinnista niin on nyt sitten ensi viikon maanantaina ja tiistaina nuo LAPE-päivät. Siellä tämä monitoimijainen arviointi on isosti esillä ja siellä sitten päästään kuulemaan lisää siitä, että mikä tämä kansallinen kehittämisvaihe tässä asiassa on. Mutta mä teidän ohjelman perusteella jo näin, että täällä Pirkanmaalla on niin kuin tosi hienosti olla liikkeellä tämän asian kanssa. Tosi kivan kuulosia oli se työpaja
kysymyksetkin, että pitkällä ollaan ja asioiden eteenpäin viemisessä, ja se, että tämä kansallinen ikään kuin konsensus sitä vielä haetaan, niin se ei ollenkaan tarkoita sitä, etteikö kaikki se tehty työ olisi ihan tosi, tosi hyödyllistä ja vie varmasti asioita eteenpäin. Mutta mä oikeastaan lopetan tähän ja annan nyt Jaanalle puheenvuoron. Kiitos. Mietin, että olisipa näitä asioita tarkemmin tuolla lainsäädännössä. Kaikkea näitä ihania periaatteita esimerkiksi, mitä täällä on. Mutta sitten mä mietin, että onhan esimerkiksi sosiaalihuollon asiakaslaissa ja potilaslaissa, että niin kuin potilaalle ja asiakkaalla oikeus saada laadultaan hyvää palvelua ja hoitoa ja oikeus saada ihmisarvoa kunnioittavaa kohtelua. Että kyllähän periaatteessa sieltä löytyy, ja tietenkin perustuslaissa tämä toisen ihmisen kunnioittaminen on ihan lähtökohtaisesti ja viranomaisen velvollisuus kunnioittaa ihmisoikeuksia. Minulla oli valitettavasti noissa dioissa muutama sellainen tietojen luovuttamista koskeva dia, että niitä ei missään nimessä tietenkään ehdi kaikkien ammattikuntien omaa lainsäädäntöä käydä läpi, että millä edellytyksillä voidaan luovuttaa tietoa ja kenelle ja milloin on velvollisuuskin luovuttaa tietoa jopa ihan oma-aloitteisesti ja ilman suostumusta. Mutta sen verran, että kun miettii sitä kehikkoa, mihin kaikki tämä meidän oma lainsäädäntö tästä yhteistyöstä ja tiedonvaihdosta perustuu, niin lähtökohtana on tämä lapsen oikeuksien sopimus, mistä Päivi tuossa jo puhukin. Ja se ei ole pelkästään mikään arvopohja. Se on Suomea sitova laki, tai tavallaan siis Suomi kun ratifioi sen vuonna 1991, niin tehtiin laki siitä, että se on osa meitä sitovaa lainsäädäntöä. Että se ei ole mikään sellainen hyvä periaate, joka toimii taustalla, vaan se sitoo meidän kaikkien toimintaa, jotka työskennellään lasten kanssa. Ja meidän kaikkien lasten kanssa työskentelevien velvollisuus on tosiaan kuulla lasta, kuulla hänen näkemyksiään ja ottaa ne iä- ja kehitystason mukaan huomioon sitten siinä työssä. Toki niin kuin Päivi tuossa toikin esille sitten, että lapsella on myös se oikeus saada sitä suojelua. Et tietenkin kaikki alle 18-vuotiaat, jotka on lapsia, niin täytyy aina muistaa nämä kaksi asiaa. Että voidaan näin niin kuin karkeasti ajatella, että sitä myötä, siis mitä pienempi lapsi on vastasyntynyt, niin totta kai hänen niin kuin oikeus saada suojelua siis painaa paljon enemmän vaakakupissa kuin hänen itsemääräämisoikeus. Mutta sitä myötä, kun lapsi kasvaa ja kehittyy, sitä enemmän pitää panna painoa sille hänen omalle osallisuudelleen, ei päätösvallalle, vaan osallisuudelle. Toki päätösvaltaakin voidaan antaa arkisissa pienissä asioissa jo pienillekin lapsille, vaikka mitä syödään tänään, mutta sitten mitä isompiin ja sellaisiin asioihin, mitkä koskettaa lasta hyvinkin suuressa määrin ja hänen tulevaisuuttaan, niin sitä enemmän toisaalta pitää miettiä sitä hänen oikeutta saada suojelua, että ei hän voi itse päättää, niin kuin, missä hän vaikka asuu. Että se on ihan päivän selvää. Ja se, mikä vielä pikkasen sekoittaa tätä pakkaa, on, että meidän oma kansallinen lainsäädäntö, että tämä lapsen oikeuksien sopimus lähtee siitä, että lapsella on oikeus lähtökohtaisesti kasvaa syntymäperheessään omien vanhempiensa luona. Ja esimerkiksi lastensuojelulaki sanoo sitä, että vanhemmilla on ensisijainen hoito, huolenpito ja kasvatusvastuu lapsesta. Ja sitten, jos siinä on jotakin puutteita, niin sitten astuu tämä niin sanottu perhe-elämän suoja sivuun, ja silloin lapsella on oikeus saada suojelua ammattilaisilta ja yhteiskunnalta. Ja viime kädessä se voi tarkoittaa sitä, että lapsi täytyy ottaa pois sieltä biologisesta perheestä tai sitten siinä syntymäperheessä, missä hän kasvaa. Et ne on hyvin vaikeita punnittavia asioita, ja sitähän monesti kysytään, että voisiko sitä rautalangasta sitten tehdä sellaisen version, että mikä se on se lapsen etu. Siihen voidaan ja on annettukin tiettyjä elementtejä, minkä valossa sitä voidaan punnita, käydä läpi jotakin tiettyjä asioita ja niiden kautta muodostaa, mutta silloin kun puhutaan lapsen edusta yksilötasolla, niin sitä ei voi tehdä kuin jokainen lapsi kerrallaan. Jokaisen lapsen osalta tehdään se arvio, mikä on hänen etunsa. Ja siinä näitä eri asioita sitten punnitaan. Lapsen ikä ja kehitystaso, mitä mieltä hän itse on siitä, että mikä hänen etunsa on. Toki se voi olla eri kuin aikuisen tai ammattilaisen näkökulma. Ja sitten, kun vielä puhutaan tällaisesta yhteistyöstä ja tiedonvaihdosta ja puuttumisesta siihen perhe-elämän suojaan tai perheen yksityisyyteen, kun eri ammattilaiset vaikka tai viranomaiset toimii siinä, niin sitten joudutaan vielä punnitteen sitä,
että kysytäänkö sitä suostumusta, koska sehän on kaiken lähtökohta ja avaa monta asiaa, kun on sitten se asiaosa sen suostumus, että voidaan tehdä yhteistyötä ja luovuttaa tietoa puolin ja toisia saada tietoa. Mutta sitten tämä lapsen osallisuus tulee siinäkin esille, että sitten meillä on näitä tiettyjä, tai ei oikeastaan ikärajoja, mutta tiettyjä säännöksiä, jotka niin kuin määrittää sitä, että kuka sen suostumuksen sitten antaa. Että jos mennään vaikka tuonne sosiaalihuollon puolelle, niin siellä on se säännös, että lapsi voi ikänsä ja kehitystasonsa mukaisesti painavasta syystä kieltää tietojen luovuttamisen huoltajalle, jos ei se ole selvästi hänen etunsa vastaista. Niin sitten sen sosiaalihuollon ammattilaisen täytyy sitten arvioida, että jos siis tämä alaikäinen asiakas on sanonut, ettei hänen tietojaan sitten luovuteta huoltajille, niin silloinhan me ei tietenkään voida kysyä huoltajilta lupaa, että voidaanko sitä yhteistyötä tehdä, koska sitten huoltaja saisi tietää niitä asioita, mitä lapsi on kieltänyt kertomasta. Se on hyvin korkea kynnys ja se ei tietenkään riitä, että lapsi itse sanoo, että tätä ei sitten saa kertoa mun vanhemmille tai huoltajille, vaan se täytyy sitten arvioida, että se ei käänny häntä itseään vastaan. Ja potilaslaissa on hieman vastaava säännös, siinä on hieman eri kriteerit toki, mutta sitten taas niin kuin terveydenhuollon ammattilainen arvioi sen, että onko tässä niin kuin kunnioitettava sitä lapsen tahtoa ja olla sitten informoimatta siitä kyseisestä hoidosta esimerkiksi tai tiedosta sitten huoltaja, jolloin sitä huoltaja ei periaatteessa siinä vaiheessa voi ottaa mukaan, jos se kielto-oikeus astuu voimaan. Et se on se toinen näkökulma sitten tähän lapsen oikeuteen osallistua ja ehkä jopa tietyssä määrin päättää omista asioista. Mutta edelleenkin se, että se ei saa kääntyä lapsen etua vastaan ja on tosi ikävä aina sanoa, että se täytyy vaan sitten sen ammattilaisen arvioida, että milloin sitä kielto-oikeutta on noudatettava ja milloin sitä taas ei voi noudattaa. Et siihen. Mutta onko tämmöinen luo luottamusta suojele lasta? Onko kukaan nähnyt tämmöistä vai kuullut? Okei, joitakin käsiä ainakin nousee. Tämähän lähti, mä sen takia haluan tuoda tämän tässä esille, koska tämä antaa hyvin paljon vastauksia tähän yhteistyöhön ja tiedonvaihtoon juridisesta näkökulmasta ja muutenkin. Tämä lähti vuonna 2014 käynnistyi lasketut, eikö vaan? Eli lastensuojelun kehittämis- ja tutkimushanke. Ja sittenhän sitä ennen oltiin tehty jo paljon kaikenlaisia selvityksiä siitä, että tiedonvaihto ja yhteistyön puute on aiheuttanut erilaisia ikäviä asioita, jotka on johtanut jopa lapsen kuolemaan tai siihen, että hän on jäänyt sellaiseen ympäristöön, joka vakavasti vaarantaa hänen terveyttä ja kehitystä. Ja sisäministeriö periaatteessa oli se taho, joka näitä selvityksiä paljon teki, mutta sitten sosiaali- ja terveysministeriö antoi THL:lle toimeksiannon, että nyt pitää koota nämä kaikki säännökset yhteen ja että kaikki saa sen tiedon, että lapsen suojeleminen, niin se ei ole siitä kiinni, ettäkö tietoa ei voisi vaihtaa. Ja mä sain sitten tässä yhteydessä tehtäväksi koota nämä kaikki säännökset, jotka koskee lasten kanssa työskentelevien välistä yhteistyötä ja sitten tietojen keskinäistä luovuttamista. Et se oli tietenkin aika hurja, koska kohderyhmäksi tuli kaikki, jotka on lastensuojelulain 25 pykälän mukaan ilmoitusvelvollisia, joten siellähän on ihan hirveän valtava määrä. Viimeisenä on tullut Kansaneläkelaitoksen henkilökunta ja sitä ennen tuli nämä tulli- ja ulosottotoimia ja kaikki tällaiset, mutta toki tässä oppaassa ja verkkokoulutuksessa on painopisteenä ne, jotka eniten työskentelee siellä lähinnä kuntien peruspalveluissa tällä hetkellä jatkossa sitten maakunnissa, mutta toki kunnissa esimerkiksi just perusopetuksessa ja varhaiskasvatuksessa. Ja sitten sen lisäksi, että kun tämä oli alun perin ajatus, että tämä on sellainen tiedollinen opas, niin sitten siihen kehitettiin tällainen verkkokoulutus, joka laajeni tällaiseen, just tällaisiin hyviin käytäntöihin, ei pelkästään sitä, että mitä pitää tehdä, jos tulee vähänkään sellainen ajatus, että mä en yksin tule tämän asian kanssa toimeen, tai siis sillä tavalla, että mä tarvin jonkun toisen ammattilaisen tukea tähän. Et heti siinä vaiheessa, kun tulee tämmöinen ajatus, että mä en pärjää yksin, niin miten tulee toimia, ei pelkästään sitä, että mitä laki sanoo, että nyt kehen mun täytyy olla yhteydessä ja näin poispäin, vaan myös se, että miten tehdään. Et esimerkiksi hyvin tämmöinen yksinkertainen esimerkki, että jos lastensuojeluilmoitus vaikka tehdään sillä tavalla, että
lapsia huoltajat, vanhemmat ei tiedä siitä itse mitään, ja sitten lastensuojelusta otetaan yhteyttä, että teistä on tullut. Mä voin sanoa, että lastensuojelutyön tekeminen on äärimmäisen hankalaa. Joskushan toki näin joudutaan toimimaan, eihän siinä mitään, mutta että tämä opas niin kuin ohjaa siihen, että hyvin varhaisessa vaiheessa jo mietittäisiin sen perheen kanssa yhdessä, että ja puhuttaisiin avoimesti, että nyt on tällainen ongelma, ja miten me voitaisiin yhdessä viedä tätä asiaa eteenpäin. Ja sitten onneksi 2015 tuli tämä uusi nykyinen sosiaalihuoltolaki, ja nyt enää uusi, on 3 vuotta jo vanha, mutta että siinä tuli sitten tämä yhteydenotto sosiaalihuoltoon. Olihan se lastensuojelulain mukaan ollut jo mahdollista tehdä se yhteydenotto niin kuin yhdessä sinne lastensuojeluun aikaisemminkin, mutta nyt se on ehkä neutraalimpi kuin se on siellä sosiaalihuoltolaissa. Että se lähtökohta, mitä tässä tässä kokonaisuudessa on se, että ensin tehtäisiin se yhteydenotto yhdessä lapsen ja tai huoltajien kanssa, niin niiden poikkeusten kanssa, mitä puhuin tästä alaikäisen oikeudesta itse määrätä omassa asiassa, mutta lapsen ja tai huoltajan kanssa otettaisiin yhteyttä esimerkiksi sinne sosiaalihuoltoon. Ja mutta jos tietenkin, jos on tällainen väkivaltaepäily tai hyväksikäytön tai siis kaltoinkohteluepäily ylipäätään, niin sitten niin kuin nämä lastensuojeluilmoitukset ja rikosilmoitukset on tietenkin tehtävä viipymättä, eikä mitään suostumuksia voi jäädä odottamaan, eikä aina edes voi, koska se voi vaarantaa sitten esitutkinnan, jos lähtee ensin kertomaan huoltajalle, että teidän lapsi on muuten kertonut tällaista, vaan on äärimmäisen tärkeää, että ollaan sinne poliisiin välittömästi yhteydessä, kun herää se kaltoinkohteluepäily. Ja myöhemmin tämä on sitten laajentunut sellaiseen, tämän LAPE-hankkeen myötä saatiin onneksi sitten LAPEkin, niin tavallaan tämä istui hyvin tähän, että voidaan tätä sitten käyttää tässä moniammatillisessa yhteistyössä ja monitoimisessa arvioinnissa, ja mikä se yhteistyömuoto sitten onkin, missä on useampia eri ammattilaisia. Ja nyt ihan viimeisimpänä vielä tällainen johtaminen, että miten sitten tässä muutoksessa, jossa tätä eri ammattilaisten välistä yhteistyötä lähdetään johtamaan, niin antaa eväitä myös sitten johdolle, että miten antaa välineitä ja keinoja. Tässä on tosiaan tämmöinen verkkokoulutus, tämä nyt ei ole verkossa tämä, niin mä en voi lähteä klikkailemaan, mutta sitten kun menee tähän suojelulasta etusivulle, niin siinä alhaalla menee tässä. Täällä jossain, se ei nyt näy tässä, mutta siellä on sitten linkki semmoiseen PDF-oppaaseen, ja siellä PDF-oppaassa on sitten 2 osiota. Ensimmäinen on tämmöinen hyvien käytäntöjen ja yhteistyön tekeminen, ja sitten siinä toisessa kohtaa on hyvin monikymmensivuinen tämmöinen lakiosio, mutta sitähän lakiosiota ei tarvitse kaikkien lukea läpi, vaan siinä on ensin sellainen taulukko, että voi pongata itsensä, että mä kuulun tohon kohtaan, ja sitten siihen siinä taulukossa on sitten se, että mitkä niin kuin velvoitteet tai oikeudet sen yhteistyön ja tiedonvaihdon suhteen sitten koskee itseä. Niin toki siitä voisi saada vielä helppokäyttöisemmin, ja tämä on ihan se ensimmäinen versio, ja otetaan palautetta vastaan. Ja itse olen miettinyt esimerkiksi systeemisiä lastensuojelun, tänne voisi kehittää oma moduulin siitä juridisesta puolesta ja just tähän monitoimia sen arviointiin, että otetaan ihan palautetta vastaan, että ei ainakaan kenenkään tarvitsisi käyttää aikaa siihen, että nyt pitää lähteä etsimään, että mitä mä saan tehdä tässä ja mitä mun täytyy. Ja lähtökohtana varmasti, jos tuossa kun Päivi kysyikin, ketä te kaikki olette, niin varmasti teitä, ainakin luulisin, kaikkia koskee tämä julkisuuslaki. Eli siis tiedon, salassa pidettävän tiedon antaminen ulkopuoliselle taholle, eli vaikkapa sille toiselle ammattilaiselle tai toisen sektorin työntekijälle, niin se on mahdollista tosiaan, jos saa sen suostumuksen asianosaiselta. Ja toinen on sitten se, että on laissa erikseen sitten säädetty, että sitä tietoa voidaan tai sitä tulee luovuttaa tietyissä tilanteissa. Ja tosiaan ne erityislait on sitten tässä oppaassa, mistä mä äsken puhuin, sitten avattu tarkemmin jokaisen sektorin kohdalta. No niin. Eli tässä on vielä tällainen hyvin yksinkertainen kuvio, että monet mun lastensuojelujuristikollegat on vähän hirvittänyt, että miten mä uskallan tulla puhumaan näin yksinkertaisten tästä asioista, koska kaikissa on aina sitten se mahdollisuus, että se ei just sovikaan siihen perheen tilanteeseen erinäisistä syistä, mutta että mä sen takia muistutan aina sitten sitäkin, että sitten siinä oppaassa on sitten sellaisia poikkeustilanteita,
kuvattu. Ne on tosi lyhyesti, että ne ei pitäisi olla mitenkään hirveän raskaita lukea. Mutta pääsääntö on se, että kun on se asiakkaan suostumus, ja se suostumus on se tuossakin semmoinen aina se vähän, että se kannattaa olla sitten selvillä itse siitä, että kuka se suostumus, että onko se se lapsi vai onko se se huoltaja vai molemmat, jonka suostumus tarvitaan. Että teidän täytyy tarkistaa aina se oman sektorin kohdalta sitten esimerkiksi sieltä oppaasta, että miten se menee. Että on aika helppoa pelata, että sitten kun on pyydetty se suostumus, niin sitten tietoja voidaan luovuttaa. Ja tietenkin siinäkin kannattaa olla tarkkana, että kysyykö suullisesti. Että potilaslaki on vähän tarkempi siinä suhteessa, että periaatteessa siellä pitäisi olla se kirjallinen suostumus. Mutta se ei ole sinänsä ihan ehdoton, mutta että jos vaan pystyy, niin jos sieltä päin lähdetään luovuttamaan tietoa, niin olla se nimenomainen kirjallinen suostumus. Se oppilashuoltolaki ihan lähtee, että oppilas opiskelija- ja oppilashuoltolaki. Ja tosiaan sitten yksi, mikä joskus aiheuttaa mietintää, on tuo, että mikä se on se välttämättömissä määrin. Että täytyy vaan miettiä, mikä se asia on nyt, että mikä meidän täytyy ratkaista niin kuin tässä yhdessä ammattilaisen ja sen perheen kanssa. Että sekin on tapauskohtaista, että jos puhutaan vaikka koulunkäyntivaikeuksista, niin mikä se asia on sitten, että jos vaikka perusopetuksen järjestäjän palveluksessa oleva miettii, että mitä tietoa, mikä se on sitten sitä välttämätöntä, niin hän ajattelee siinä, että se asia, mikä vaikuttaa opetuksen järjestämiseen, tai jos siinä on lastensuojelu mukana, niin hänen täytyy sitten miettiä, että mitä tuo lastensuojelun työntekijä sitten tarvii, että he voi muodostaa sen kuvan siitä lapsen suojelun tarpeesta. Sitten jos suostumusta ei saada tai jos ei sitä voida pyytää esimerkiksi just näistä sellaisista seikoista johtuen, että on kiire tai jotain muuta, niin, tai sitten näitä kaltoinkohteluepäilyä, niin sitten mennään sinne, että pitää katsoa se, että löytyykö laista se peruste sitten luovuttaa sitä tietoa ja tehdä yhteistyötä. No tosiaan noita mä en nyt sitten käy läpi. Ja sitten kun sanoin, että mun tehtävä oli myös käydä yhteistyövelvoitteet läpi lainsäädännöstä, niitä on valitettavan vähän. Et nyt kun tuli tuo sosiaalihuoltolaki, niin siellähän on kyllä, ja lastensuojelulaissahan on ollut se velvollisuus järjestää niitä neuvotteluja lapsen asiassa. Mutta tietenkin sitten, jos ei ole sosiaalihuollon tai lastensuojelun asiakas, niin sitten niinku terveydenhuollon puolelta esimerkiksi niin on vaikea löytää mitään sellaista, mikä velvoittaisi yhteistyöhön. Tai no oppilas- ja opiskelijahuoltolaissahan on sitten tämä ryhmätyö niin kuin siinä yksilökohtaisessa oppilashuollossa. Mutta että jos esimerkiksi on sosiaalihuollon asiakas, niin sitten tämän oma työntekijän, jos lapselle on sellainen nimetty, niin hänen velvollisuushan on, kun hän tekee sitä palvelutarpeen arviota, niin kerätä sitä tietoa muilta viranomaisilta. Ja jos se on tarpeen sen arvioinnin tekemiseksi, niin sen toisen täytyy ne tiedot luovuttaa. Ja sitten siellä on se annettu mahdollisuus, ei velvollisuus siihen, että asiakassuunnitelmat yhteensovitetaan muiden hallintokuntien asiakassuunnitelmien kanssa. Et siinä pitää olla niin kuin sosiaalihuollon työntekijän sitten hyvin aktiivinen, ja tämä koskee myös lastensuojelua niin kuin yleislakina. Että jos tulee siinä arvioinnin aikana esille, että on myös muilla asiakassuunnitelmia, siis muilla sektoreilla sitä lasta tai perhettä koskee, niin sitten voidaan tehdä tämmöinen yhteinen asiakassuunnitelma. Et siinä säännöksessä puhutaan vain muiden hallintokuntien kanssa. Eli se ei ole pelkästään sosiaali- ja terveystoimi, vaan se voi olla myös varhaiskasvatus ja perusopetus esimerkiksi nyt äkkiseltään sanottuna. Ja jos siinä palvelutarpeen arvioinnin tai asiakassuhteen aikana sosiaalihuollon työntekijälle tulee sellainen ajatus, että tämä asiakas tarvitsee jonkun muun sektorin palvelua, niin hänen täytyy tehdä se ilmoitus sitten sinne, että teidän täytyy tarjota tälle tai arvioida ainakin, että tarvitsisiko tämä vaikka vammaispalvelua, päihdehuoltoa, mielenterveystyötä. Ja sitten siellä toisen sektorin työntekijällä on velvollisuus ilmoittaa sitten sille sosiaalihuollon työntekijälle, että mihin toimien siinä asiassa on ryhdytty. Että no toki sekin riittää, että se on nyt asiakas sitten jonossa, mutta lain henki on kyllä se, että täytyisi vähän tarkemminkin ilmoittaa. Ja tosiaan siinä sosiaalihuoltolaissa velvoitetaan siihen monialaiseen yhteistyöhön. Ja se myös yksi, mikä on hyvä, mikä tosin on ollut aikaisemminkin, että aikuisille suunnatuissa palveluissa pitäisi aina sitten selvittää, jos on tiedossa, että sillä aikuisasiakkaalla on huollossa oleva henkilö, esimerkiksi lapsi, niin täytyy selvittää myös tämän hoidossa olevan henkilön tuen tarve.
Ja tietenkin tämä yhteistyösäännökset, niin ne ei ole sillä tavalla irrallaan tästä tietojen luovuttamisesta, koska sitten kun tullaan siihen, nämähän kaikki lähtee, mitä tässä on kuvattuna, niin siitä suostumuksesta. Että sitten jos sitä suostumusta ei saada, kun näytin äsken sen laatikkokuvion, niin sitten täytyy katsoa sitä oman alan lainsäädännöstä, että löytyisikö sieltä semmoinen mahdollisuus kuitenkin sitten ilman sitä suostumustakin toimia yhteistyössä. Mä sanon ihan yhden asian tästä, että tässä on tämä suostumusdia ja tämä on tosiaan jo oma maailmansa. Ja tuossa vähän niin kuin avasinkin sitä, että onko se lapsi itse vai huoltaja, joka päättää siitä tietojen luovuttamisesta, kun kysytään sitä suostumusta. Niin sitten on joitakin muitakin poikkeuksia, esimerkiksi jos lapsella on edunvalvojan sijainen, että jos huoltaja on irrotettu edunvalvojan tehtävästä vaikka lastensuojeluasiassa tai sitten siinä rikosprosessissa, esimerkiksi lastensuojeluasiassa se saattaakin olla sitten se edunvalvojan sijainen, eli niin sanottu lastensuojelun edunvalvoja, joka päättää siitä asiasta niin kuin lastensuojelun osalta. Ja sitten huostaanotettu lapsi, niin siitä aina vaan tulee kysymys, että kuka se hänen osaltaan nyt sitten päättää asioista, myös näistä yhteistyökuvioista ja tiedon luovuttamisesta. Että vastuutaan siinä lapsen asioista vastaavaa sosiaalityöntekijää, että jos on muilla aloilla, niin kuin terveydenhuollossa vaikka epäselvyyttä, niin lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän täytyy tietää se asia, kuka, onko se hän vai onko se huoltaja. Kiitos. Kiitoksia. Äidille.